Täällä on fiksua ja haastavaa työtä sekä rahapelaamisen että kansalaisjärjestötoiminnan parissa. Ja tietysti yksi sellainen asia on, että nämä rahat menee hyvään tarkoitukseen. Rahiksessa on naisia paljon esimiestehtävissä, mutta miten me saataisiin lisää naisia päällikköjä ja johtotehtäviin? Rahapelaaminen on liian miehinen ala Suomessa ja miehet pelaa ja naiset pitäisi saada pelaamaan. Ja yksi tapa on se, että saadaan naisia erilaisiin tehtäviin, myös johtotehtäviin Rahiksessa. Niin sillä tavalla uskon, että myös saadaan pelaamisen laajemmat harteet. Olisiko kyllä jotain yhtä ideaa, millainen pelin pitäisi olla, että nainen pelaa? Siinä pitäisi olla joku ominaisuus, mikä vetoaa siihen, että saa itse päättää, saa itse tehdä joku älykäs ominaisuus. Koska mä luulen, että sitä kautta, jos rahapelaaminen vähän myös naisistuisi, niin myös rahapelialalle tulisi naisia myös hakeutuisi tehtäviin ja sitä kautta etenisi myös sitten johtotehtäviinkin, kuten sulle on käynyt. Tämä dialogihankehan on semmoinen, jolla voidaan edesauttaa sitä, että tämäkin ala vähän naisistumisi. Ja tavallaan, että sillä olisi merkitystä, millä sukupuolella täällä ollaan töissä.